Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Meidän tie on näköjään lanattu. Tää on ollut aivan semmosella kuopalla ja nyt tässä on kovin tasaista. Pitääkin mennä niin, etten jarruttele ja pilaa meidän tietä. Tässä on ollut vähän taukoa pyöräilystä. Valitettavasti täytyy katsoa, miten tää nyt tänään menee. Mä olin tuossa viikko ja päivä sitten viishädehampaan poistossa, joka muuttui 2 viishädehampaan poistoksi ja taaskaan ei mennyt niin kuin Strömsössä. Edellisellä kerralla meni 3 viikkoa, että se oli ihan järkyttävän kipeä. Nyt on ollut tänään silleen, että ensimmäinen päivä, kun on ihan tämmöisellä normikipulääkkeellä pystynyt olemaan, niin mä nyt lähden kokeilemaan, että paheneeko se kipu tästä urheilusta. Muutama päivä oli urheilukieltoa. Mä pidin nyt viikon varulta. Oli kyllä niinku semmonen, että ei oikein noissa napeissa uskaltanut ajellakaan. Ettei heitetä. Tasapaino, niin, mutta nyt lähdetään kokeilemaan. Tässä välillä tullut tänne meille ruska. Nyt mennään, mikähän päivä nyt on? Syyskuuta me ollaan menossa ja jos oli toinen, nyt on niinku 5. päivä. Ei kun 5 päivä, joo kyllä. 5. päivä syyskuuta, eli alkaa olla, ei vielä ruska parhaimmillaan, ensi viikolla on. Niin kuin mä vähän ennustelin, niin ei tule niin hyvää ruskaa kuin muutamana viime vuonna on ollut. Koska koivuistahan on osa tiputtanut jo lehtensä pois. Mutta noin muut puut, niin niissä vielä on ja maaruskahan tulee varmaan ihan jees olemaan. Että nyt mä ajattelin, että kun kello on jotakin 8 jälkeen illalla, niin aurinko alkaa olla jo aika alhaalla. Niin mä tässä niinku pohdiskelen vielä, että mihin mä menisin. Että tarvitse koko matkaa varjossa ajaa. Mä voisin lähteä sellaista, mitä en ole ajanut vuosiin fillarilla. Elikkä mennä tuon Isometsän nousun ja tuonne ylös kattelemaan, että joo, näettekö kohta. Moi! Siinä oli Mosse ja Pena. Mosse ja Pena ei halua tulla käymään mun luona, eikä ne muutenkaan suhtaudu muun kovin myötämielisesti. Niiden mielestä mä olen ikävä ihminen. Eli sitten toi Isometsän nousuhan menee nyt sitten niinku oikealla puolella Tunturin tietä. Tuolta kohta. Mä en ole ihan varma, että minkälainen polku siihen. Meneekö tohon nyt niinku ihan kunnollinen vai onko se taas joku suonlärpäke. Kun on mennään aikaa, kun on viimeksi mennyt sinne. Olen siellä kesällä ollut siellä nousussa joskus. Mutta en muista miten sinne mennessä. Eli lähdetään täältä katsomaan, meneekö täältä millainen reitti. Jonkun sortin reitti menee. Tämähän on siis latu noin talvisaikaan tämä reitti. Joo, täällähän menee tämmönen niinku luonnonpolku suorastaan. Vähän on kosteahko paikoin. Oho, hyvinkin kosteahko. Katsotaan, mistä me mennään. Mennään tosta. Hup. Ja mennään upottaa. Noin. On täällä muutkin fatbikilla ajanut. No nyt tämmönen projekti, että mä oli jäänyt semmosia välistä pätkiä, mitä en oo ajanut, niin yritän niitä nyt tässä vähän nyt ajella. Aika märkä on tämä. Aika märkä. No joo, jänkkähän täällä oli. Tonnehän pääsee jotenkin tietäkin pitkin. Minähän tietysti en muista, että mistä kohdin, mutta tietysti voin kartassakin kattoo. Ja kyllähän tästä nyt pääsee, kun tää ei niin hälyttömän märkä oo. Jossain edellisillä videoilla olen valittanut kuivuudesta.
siitähän ei ole tarttunut nyt sitten viimeisen 1,5 viikkoa, ehkä 2 viikkoa kärsiä. Vettä on tullut. Tänään on ollut tämmönen poikkeuksellisen aurinkoinen ja kohtuuttoman kuuma päivä. Eli 23 oli päivällä lämmintä. Nyt on lähtiessä näytti mittari 14, että sekin on syyskuun alkupäivien ilta 8 lämpötilaksi niin aika lämmin. Että semmonen, jos päivällä olisi tämmönen lämpötila, niin se olisi niin sanotusti normaalia. Mutta tässä nyt on vähän erilainen polku, missä muutamassa kohtaa vähän tommoista märkää. Vaikkei tätä nyt kesäliikkumisreitiksi ole merkitty, niin tässä saa ajaa, koska tää ei ole kansallispuistoa, missä nyt mennään. Kansallispuistossa, vaikka siellä nyt olisi joku polku, niin jos ei sitä ole kesäliikkumispoluksi merkattu, niin sillähän ei saisi fillarilla ajella. Mutta nyt ei olla kansallispuistossa. Noin, ja nyt me tullaan sitten jonkun sortin varsinaiselle polulle. Tähän olisi tullut... Mistähän toi lähti? Mä luulen, että se lähti jossakin sitä ylempää tunturitien varressa, mutta en ole koskaan niinku pannut merkille, että miten. Ai tästä pääsee Velhonkodalle. Siitä meni pyöräleitti Velhonkodalle. Sehän pitää käydä joskus testaa. Interesting. Joo, no. Mutta lähdetään tästä tonne mäkeä ylös. Toihan pitää Mä en ollut tajunnutkaan, että tosta menee tommonen. Tää katsoo, onko tätä nyt oikeesti piirretty karttaan vai ei. Koska tämähän on ihan tämmönen ajettava. Vähän eikä mielettömän helppo, mutta tämmönen vähän puruinen, eikä vähän siinä mielessä raskaahko. Joo, täältähän näköjään pääsee melkein minkä tien päästä tahansa tänne reitille sitten myöskin, että voi niinku aloittaa. Kääntyy jostakin oikealle noista, mitkä menee tästä tunturiititä ylöspäin, niin päätyy sitten tänne. Tämähän on tämmönen suht jyrkkä nousu. Tästä pohjasta nyt niin selkeästi huomaa, että tämä on niin sanottu pururata. Ei oo pyöräilyyn mikään miellyttävin. On vähän tommonen raskas pohja. Eli on tommonen niinku vähän niinku joustavan upottava. Mut sitten noissa kohdissa, missä on vähän kivisempää, niin oikein kiva. Jaa, siellä taitaakin aurinko aika hyvin laskee, että saa nähdä, ehtiikö tonne niin ylös ollenkaan, että tarvitsee mitään kuvaa ottaa. Se tässä syksyssä ja talvessa ikävämpää, että tää lähtee niin kauhean aikaisin, että kesällä kun lähtee 8 tai 9, niin hyvin riittää vielä valoa, mutta nyt täällä niin alkaa jo hämärtää. Jos tää kyllä aika kova nousu, niin hiihtää ylös tai juostakin. Jotenkin tää tässä raskaamman tuntunen tämä kuin toi asfalttimäki tai sitten toi mikä menee toi pyöräreitti tuolla toisella puolella tätä Tunturintietä metsässä. Siellä kun se on semmonen kova se pohja koko aika, niin se on selvästi kevyempi kuin tämmönen mihin rengas uppoaa. Kellokas 2.3. Me ollaan näin alhaalla vielä. Olikin jotakin muita mökkejä noin. Aha. Niin, tää on sitten toi niin sanottu lämpö 3 varmaan tää. Jolle nyt tultiin, mikä se hiihtolatu, jossa kovilla pakkasilla on lämpimämpää kuin muualla ja jonne sitten taas lumi tulee ensimmäisenä. Ne on tätä toista puolta tässä lenkistä, niin ne siellä sitä korjailee. Näytti, että sinne oltais soraa laittamassa, eli mitä ilmeisemmin sinne tehdään semmoista
kunnollista sellaista pyöräbaanaa, että siinä pääsisi sitten menemään muullakin kuin maastopyörällä niin, että ei tarvitse pyörien ajaa sitten maantietä pitkin, maisematietä, vaan voi mennä tolleen autottomassa ympäristössä. Mutta se taitaa nyt olla koko, onko nyt, mun mielestä tuolla lukee, että lokakuulle saakka ne siellä rakentaa, ja tää on nyt mun niinku tämmönen arvio vaan, mitä ne tekee. Mä oon sen tarkemmin sitä selvittänyt, mutta sen verran paljon sitä soraa ja isoja koneita on, että ei se nyt niinku ihan pieni projekti ole, jos sitä koko kesä on tehty. Käydään katsomassa, että miltä toi tietyömaa tai tuo työmaa täällä vaikuttaa. Niin päästään vähän jyvälle. Tähän ei ole ainakaan tehty vielä yhtään mitään. Mutta kotota kun lähdin, oli vielä tunturit aivan auringossa, mutta niin se taisi tipahtaa tonne. Tai sitten se meni pilveen, mutta ei kyllä paistele aurinko enää tänne. No niin, täällä on nyt jotain konetta. Käydään katsomassa, että miltä se näyttää tosta eteenpäin, että mitä täällä oikein tehdään. On ainakin soraa. Joo, en tiedä. Mennään kattoo. Näitä tätä pitkästi ole levinnyt. Tässä on katsonut, että on ollut koneetta paljon. No jotakin, tähän putkia tossa nyt sitten oikein on. Tämähän täällä tehdään. Tuolla lukee jotakin kyltissä. Reitti suljettu tilapäisesti lokakuun loppuun saakka. No mä käyn nyt kuitenkin katsomassa. Kun en tähän aikaan työskentele, niin pääsee vähän näkemään, että mitä täällä on meneillään. Kyllä täällä siis näkee, että on koneella jonkun verran ajettu. Ei ihan vähän. Että jotakin tässä kuskataan ja aika paljon. En siis nyt millään tapaa innosta ajamaan tätä reittiä pitkin tälleen tänä vuonna. Ajakaa sitten ensi vuonna, kun täällä alkaa olla valmista. Niin, koska nyt täällä on tilanne se, että tulee konetta vastaan vielä päiväsaikaan varmaan aika paljon. Ja jos täällä pyöräillään, niin häiritää kyllä työntekoa. Ja mitä enemmän häiritään, niin sen varmemmin tämä ei valmistu. Mutta tämähän näyttäisi vahvasti siltä, että tähän vedetäisiin tähän keskelle tämmönen sorastusbaana fillareille. Ja tämmönenhän siis vaikuttaisi sangen mukavalta ja kivalta. Mutta tää tietysti on niin tolkuttoman pitkä reitti, että jos ne tosta kuskaa näitä soraa tonne, niin siinä saa aika pitkään kuskata. Ja sen takia se tietysti on ollut koko kesän projekti ja syksyn kanssa, että tätä on kuskattu. Mutta eihän tosta nyt lähempääkään pääse, että se on tietysti sellainen. Nyt mä en kyllä tiedä, että missä saakka niillä alkaa olla sitten valmista kampetta, että tää on vielä toistaiseksi sen näköistä, että tässä vain kuskataan. Ja sitten on tehty tommonen paikoin tommonen keskibaana, mistä nyt sitten ne fillareut, jotka ei usko ohjeita, niin on sitten päässyt. Oho, siinä on tommonen. Siihen on tuotu nyt soraa enempi, eli tosta niitä levitellään. Joo, täällä on nyt sitten koneita ja poroja. Nyt pääsee tuolta ehkä katsomaan, että onko tuolla nyt sitten valmista pätkää tuolla kaivinkoneen etupuolella. Ainakin siellä oli poroja, mutta mä en tiedä mitä ne
porot tykkää meikäläisestä ja pääseekö ne kuviin. Siellä on poroja, joo. Vähän kattelee, että mitäs toi ajelee täällä tähän aikaan, että ei olisi asiaa. No niin, sinne ne juoksi kaikki karkuun. Otetaan sitten hetken matkaa kävellen, niin nähdään tuolta sitten, että tähän vedetty joku tommonen, mikä lie turve tossa on niinku alla vai onko toi nyt sitten ihan sitä maata, mitä täällä on niinku luonnostaan. En tiedä. No, sen voin sanoa, että tässä on kyllä aika paljon vielä hommaa ennen kuin tämä on valmis tämä reitti. Jos noin niin kuin 2 kuukaudessa meinaavat tämän saada tehdyksi, niin aika vikkelään saa tehdä kyllä. Että oletan, että sitten täältä toisesta päästä on. Mikähän idea tässä on, että näitä on niinku niitä soraan aina silleen pätkittäin. Onko se nyt sit silleen, että katsonut, että missä toi niinku kestää toi maa pyöräilyä vai vedetään tähän sitten ohkaisempi kerros sitten. En tiedä. No niin. No nyt täällä on tätä soraa nyt sitten enempikin. Eli tää on nyt ilmeisesti sitä semmoista, mitä tänne nyt sitten ollaan suunnittelemassa. Jonkun 2 metriä leveää baanaa sorastettua. Tämähän on sitten, tää latuhan on leveämpi, mutta tähän pyöräily tarvitsee yhtä leveä kuin latu. Vai vedetäänkö tää tänne niin kuin laidasta laitaan? Ei, kyllä täällä on vedetty ihan laidasta laitaan. Eli joo. Eli täällä on niin kuin selkeästi tämmönen soratiehän tänne tulee. Toistaiseksi on vielä vähän tämmönen töyssynyt, mutta tämähän nyt ei olekaan mitenkään valmis vielä. Että tää on nyt tämmönen työn alla oleva, mutta sen voi kyllä sanoa, että kyllähän tästä tämmöisestä, niin kyllähän tässä tulee sitten varsin mainio kyllä, jos nyt ajatellaan niin kuin muullakin kuin maasto- tai fättipyörällä ajamista, niin sitten kun tämä on valmis ja tasoitettu, niin tämmöstähän kyllä ajaa. Tähän on sitten helppo kuin mikä ajella. Mitähän mä kautta menisin nyt takaisinpäin, koska nyt alkaa tuntumaan siltä, että mulla on luvassa ylämäkeä. Niin jos mä tämän samaa reittiä menen takaisin. Kysyisköhän olisi täällä nyt vielä niin kuin ajovalosana niin pitkään, että voisi tuosta Tunturijärveltä nykästä Velhonkodalle ja sieltä sitten mennä. Se voisi sitten olla. Tää on kyllä aika mainio pätkä tänne tullut. Niin, nyt on sitten vielä tasaisempaa. Jaha, täällä loppuu sitten taas tää pätkä. No, minäpä teen nyt kuitenkin tässä nyt niin, että kumminhan mä nyt tekisin. Mä lähden takaisinpäin, kun mulla ei ole valoja, niin ei tee mieli lähteä tonne pimeään. Tänne on vedetty näitä tämmösiä putkia. Ne on kattonut nämä kohdat, mistä virtaa, niin niihin sitten on laitettu tommoset putket maahan. Jes. No. Ei kun takaisinpäin. Jäi kuvat nyt kuvaamatta, mutta ehkä tästä nyt tuli tämmönen jonkunnäköinen väläys siihen, että mitä tänne on tulossa. Eikä tämmöistä äärimmäisen helppoa baanaa, joka nyt sitten yhdistää kylät toisiinsa. Niin tää on ihan tervetullutta. Jokuhan tietysti voisi sanoa, että voisi olla jotain teknisempääkin. Sitä voisi sitten ajaa tuolta muita reittejä, jos haluaa teknisempää. Että tää on nyt sitten semmonen, mikä mahdollistaisi nyt sitten kaikille tän
kylien välin ajamisen ilman, että tarvitsee ajaa tuolla autojen seassa. Ja kyllä täällä metsässä on tää mukavampi polkea täällä kuin mitä se on tuolla autojen seassa asfaltitien varressa. Nyt kun tässä ei tarvitse lähteä mitään maisemakuvauspaikkoja nyt metsästämään, kun mä oon vähän myöhässä, niin valon suhteen tietysti saisin sieltä semmosia auringonlaskukuvia, mutta tai tolleen sen jälkeen taivaanranta punaisena kuvia, mutta tässä olla sitten vähän niin kuin jotakin siihen muutakin. Niin nyt sitten en lähde sellaisia ottamaan niitä, että lähtee etsimään kauniita maisemia. Nyt mä lähden samaa reittiä alas kun tulin, mutta sitten mä katon sieltä jonkun, en lähde sen suon poikki, vaan käännyn ennen sitä, niin katsotaan mihin se menee se tie, niin näkee sitten, että mistä siinä tuolle reitille pääsee sieltä alhaalta silleen kuivin renkain. Mitäs toi menee? Lämpö 3, äkäslompolo. Perun sanani ja mennään tätä kautta. Tämähän siis tää nyt päätyy siihen. Tämä on nyt se lämpökolmo, niin se ei siis jatku tonne, vaan se menee tästä tänne. Eli päästään tästä siihen Isometsän nousuun, joka nyt muuttuu Isometsän laskuksi. Jaha, no tää on nyt taas tämmöistä soraa. Ei kun soraa, kun purua. Vähän kovempaa kun ajaa, niin se ei niin paljon uppoa. Pitääpä kokeilla sellaista. Varmasti kivampi tämmönen pohja hiihtää kuin pyöräillä. En tiedä minkälaista on juosta sitten. Luulisin, että juostessakin on raskas tommonen, mikä joustaa noin paljon. Se on niinku, sen tuntuista ajaa, että se niinku olisi kumi jatkuvasti puhki, mutta ei se oo. Sitten kun tulee kovempi paikka, niin yhtäkkiä se kumi korjaantuu. Eli ei ole minun lempialusta tämä kyllä. Jos nyt pitää valita tämä tai semmonen kivikko, mitä mä olen tuolla parjannut, niin mä otan sen kivikon. Se on mukavampi kuin tämmönen löllö. Mutta niin kuin sanottua, toi mitä tuonne tehdään, niin se on tosi jees. Eli tulee semmoista hyvää siirtymäreittiä, jota on kevyt polkea ja sitten saa rauhassa mennä. Turvallinen ja kevyt. No niin, tästä sitten käännytään vasemmalle Äkäslompoloon. Toihan siis toihan jos nyt Ylläsjärvelle haluaa mennä, niin tuoltahan menee nyt siis tuolta toinenkin reitti sinne tuolta alhaalta. Kattokaa mun aikaisempia videoita, 2 vai 3 videota taaksepäin, niin kun kiersin Ylläksen ympäri, niin menin silloin tuolta Velhonkolan vierestä, niin sieltä menee myöskin erittäin helppo reitti tuonne Ylläsjärveen. Vähän pidempi, mutta ei tästä mennään ylämäkiä. Se on aika semmoista, tai ei lievää, mutta siis ei tällaisia ylämäkiä, mitä täällä on. Ja myöskään tietysti alamäät ei ole, jos se alamäet jännittää, niin ei ole nekään nyt sitten niinku hirveitä. On aika pehmeitä tämä. No, tossa on vähän kovempaa. Se muistaakseni kun mitään kuoppia ei ollut, nyt alkaa jo vähän hämärtää, että jos tämäkin hommata tähänkin pillarin kyllä. Ajovalot. Vähän hotsittais semmoset samanlaiset kuin tuossa Pelkamassa, koska nehän valaisivat. Ei tarvitse niinku jännittää, että näkeekö vai eikö näe, että niillä kyllä näkee. Se oli semmonen lasku, no vielä jatkuu. Mutta on kyllä aika, siinä kun miettii, että alakoululaiset tullut suksilla tämän alas, niin kyllä tää on aika napakka vauhti. Toisilla tietysti meni varmasti aika paljon hitaammin kuin toisilla, että niillä ei olla suksen käyttö on hallussa, niin siinä on aika vauhdilla oltu koululla. Mihinkäs me nyt tultiin?
Joopa. Minäpä ajan tänne päin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Selviää varmaan kohta. Tämähän on tietysti kaikille hiihtäjille kauhean tuttuja reittejä, mutta itse kun en hiihdä, niin on tullut sitten kuljettua vähän vähempi näitä. Noin tosta lähtee nyt sitten se, mistä tulin, eli käännyin siis ihan oikeaan suuntaan. Oho, tässä onkin sitten taas varulta sen näköinen silta, että tää ei välttämättä kestä ja voi olla joku naulakin pystyssä. No niin, sitten jatketaan. Joo. No, eli tämä tuli nyt tänne jonkun tien päähän. Tien nimi tuolta kohta sitten varmaan paljastuu. Mä kyllä tiedän mikä tie tää on, mutta mä en muista nimeä ulkoa, niin mun pitää kohta luntata. Siinähän on iso mökki. En ole bongannutkaan ennen. Villavaadin. Noin. Oi tässä nyt Takamettän tie. Noniin, se oli Takamettän tie se. Mennään tästä tänne pyörätielle takaisin ja lähdetään kotia kohti. Joo, no. Oli vähän erilainen lenkki kuin mitä alkuun suunnittelin, mutta käytiin nyt katsomassa miltä näyttää tuo pyörätietyömaa. Ja näitte sitten myöskin Isometsän nousun ja laskun. Mikä nousee ylös ja tulee joskus myös alas. Eli kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte seurata tätä videota ja seuraavaan videoon. Se tulee taas joskus ja oletettavasti pyöräilyä. Toivottavasti kelejä riittää. Rami on tulossa tänne taas lomalle, niin meinattiin tehdä joku yhteinen pyörälenkki. Eli viime syksyltähän käytiin tarpomassa niin vesisadelenkki oikein vimpan päälle. Mutta katsotaan nyt, jos meillä kävisi tänä vuonna parempi tuuri, niin mentäisi sitten joku muu lenkki. Mutta ei tämän ihmeempää. Kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa. Ja kurkatkaa joku muu video, jos multa ei ole vielä kattonut kaikkia. Moro!